Pasi Viherahon retke. Kur kur. Tena, tänne. Täällä. Meinaisko se taas lähtee omille teille? Vieköhän tää minne tää polku? Varo, siinä on joku oksa. Noniin, menes nyt. Ahaa, mä ihmettelin, mikä siinä tuntui, niin pena oli jo siinä vittu vielä. Rontti, odotas nyt vähän, kun sä meet liian lujaa. Mul tippuu housutkin saatana nyt täällä. Odota peukaloisen retket. Mistä se peukaloisen retket muuten kertoi? Mä en enää muista. Rontti, odota! Poika, mitä muuttu peukaloin kokoiseksi. Se oli nyt hirveän yhteen taas. Tämmösiin taas. Kiertitkin maailmaa. Milläs me nyt päästään tästä menee? Tämähän on mielenkiintoinen reitti. Aletaanko aina kulkea täältä? Hä? Täällä ei ole nokkoja. Ootko huomannut? En ole vielä törmännyt. Tässä on mennyt joku raktorireitti. Joku tästä on nimittäin laskenut jollain ehkä, eli joskus. Mun mielestä. Kato, mikä kasa noit. Rontti, odota! Mikä kasa? Mä saan tänään otan. Tää, tossa on pyörätie. Toivottavasti siinä ei muuten ole mitään helvetin muista ojaa. Hyvin on Rontti maailmankartalla, saatana. Millähän se vittu suunnistaa, saatana? Häh? Rontti, odota. Tässä hei on oja. Eikö se ole kivaa, saatana? Millähän me päästään tästä? Älä, Rontti, vedä perkele nytte. Nyt oottaa. Tässä on ihan vitunmoinen hyppy. Me päästä miten. Milläs me saadaan se kamera tänne? Jos mä... Mulahatko kuinka pahasta? Häh? Mitä mieltä sä oot? Mie mulahan ainakin. Tossa on kovaa paikkaa. Anna mulle. No. No, Tenahan ei välitä vittuakaan. Ei, mut mä en viittinyt taas kastella jalkoja, niin sen takia mä hyppäsin. Tervetuloa sieltä pusikosta ihmisten ilmoille. Valitkaa aina suorin reitti. Kato nyt, kyllä se vähän kastui. Noniin. Peukaloisen retket jatkuvat taas ensi videossa. Eikö olisi kiva, kun olisi kahva tuossa ovessa? Oho. Olisi kiva, kun olisi kahva. Minkäslaista jälkeä täällä on tapahtunut? Siinä, kun se katos on, mikä vähän palo. Ei, missä vitussa se palo, saatana? Mun mielestä tää on ollut se saatana paikka. Onks mä nyt jotenkin väärässä? Häh? Mites tää nyt menee tänään? Laitetaaks tänne tällänen? Röys! Mitä vittua? Se vei sen. Saaks mä mitään vastineeksi? Hidas prosessoi tää. Mitäs tää? Kur kur.
paljon täältä tulee. Kallista on. Voi kun se olisi jossain mielenhäiriössä nyt painanut tankin täyteen, olisi ollut kiva juttu. Olisi ollut tosi kiva. Olisi saanut tankin täyteen. Huomasitte sitten ihmiset, että sain sentillä ylimääräistä, saatana. Huomasitteko? 20.01. Eli se olisi kusettanut mua, jos mä olisin maksanut kortilla. Vittu, vamma-automaatti. Olisi kussun mua silmää. Nyt lähdetään hakemaan, kuulkaas, ruuveja. Ruuvi. Hän siinä on meille nyt ruuvisoppaa. Me tehdään ruuvihernekeittoa. Me laitetaan 2 purkkia ja makarylliä ja 2 ruuvia. Nam nam. Saihan mä sut tänne Porvarimarkettiin. K-kauppa. Minnes me nyt mennään istumaan, kun meillä on täällä semmonen kunnanvaltuutettu, mikä vei penkitkin vittu, ettei saa istua enää täällä. Joo. Mennään tänne kaiteelle. Ei kun mennään tänne näin. Olis täällä ollut. Täällä voi pöristä. Täällä kulman takana, kun penkit vietiin pois, niin tänne, mennään tänne näin. Morjes. Tänne voi tulla ryyppäämään, kun penkit on viety vittuun, niin tähän voi, tässähän on Nastolan kunnan herrojen suosittelema. Täällähän on jo näköjään harrasteltu. Herneitä on syöty ja näköjään on vesimeloonit maistunut ja Kurkur Nordean seurassa. Tarkoitus valmistaa hernekeittoa tälleen omalla tällaisella raikkaalla tyylillä. Raikas tyyli on tällainen mukava tyyli. Tästä pistetään kuulkaas vähän tätä tällaista hernekeittoa tänne. Tämähän on oikein raikas ja ravitseva vaihtoehto kaikille nälkäisille. 1 purkki jää vielä siihen piiloon. Tuolta otetaan vähän sen leipää. Kurkur. Kurkur. Noin kur. Sitten laitetaan vähän sen täältä. Tällästä. Herkullinen leipä. Nyt odotellaan, että tää täällä alkaa kiehumaan.